Miika rupes leikkimään. Nyt on hiekkalaatikko valmis ja lampiot on molemmilla, ämpärit on kummallakin. Toisella on punainen ja toisella sininen. Tähän tulee mielenkiintoista. Onko Miikalla se on semmoista se tekniikka, se pettää tai se kestää. Ossipaino siinä ja sitten tulee 47 euroa kankaristo Juha. Ossi Maurialla siinä keskellä keltainen 250 kyljessä. Oksassa meidän käydä pikkasen tuossa Juhalla pikku nappi. Tosta kun ton vetää nutulleen, niin sitten ei ole kukaan ylpeä siitä. Kiertelee tuolla takapellolla ihan omiaan. Ongelmia on ollut Miikalla tässä. Kyseessä pikku kuorma-auto kuitenkin.
Niskala, tämän erään kolmonen, numerolla 215. Tämä musta mamu, se tulee suoraan. No, ja tässä kohtaa tulee Kankaristo. Menkäs sinne tielle vielä.